Hi, in the beginning, I just wanted to give a huge thank you to Vitali and Julio C. Perez for being super generous and supporting my channel by giving it a super thanks. So, kiitos ihan hirveästi. It means a lot to me. And yeah, let's move on to the really random video that I have in store for you today. Moi kaikki! Tänään mä oon täällä Arlandan lentokentällä, kuten näette tuolla ikkunasta. Näkyykö tuolla lentokoneita? Ehkä tuolla näkyy yksi Sassin lentokone. Mut joo, mä oon nyt täällä Arlandan lentokentällä. Mulla on 4 tunnin välilasku. Mä löysin tämmösen aulaan, jos ei ole muita ihmisiä. Et mä oon aika suomalainen, koska mun heti piti tulla tämmöiseen paikkaan, missä ei ole muita ihmisiä. Joo, eli mä teen nyt vähän töitä. Eli mulla on mun läppäri tässä, mulla on mun käsidesi, mulla on keksejä, mulla on mun vesi, jonka mä ostin Suomessa. Ja joo, tässä on tämmönen hyvä paikka tehdä töitä. Mä halusin vaan tehdä tämmösen miniblogin täältä lentokentältä. Ja no, tässä ei nyt ole kauheasti näytettävää, kun mä oon täällä hiljaisessa aulassa täällä syrjässä. No katsotaan. Joo, eli no mitä me tässä nähdään yksi telkkari. Sitten tuolla ulkona on aurinkoinen ilma. Tossa te näette tuossa Sassin lentokoneen. Joo, me ollaan lentokentällä. Lentokenttä is airport. Joo, tuolla on... No ei täällä ole nyt kauhean paljon näytettävää. Penkkejä. No, tuolla näkyy rekka. Rekka. Moi kaikki! Tänään mä oon Heidin luona Belgiassa ja me tehdään ruokaa nyt. Katsotaan mitä ruokia me syödään. Leipä! Se on 4 palaa leipää. Okei, eli tässä oli 2 patonkia. Esikypsytetty patonki. Kyllä. Voihan joku. Just näin. Sitten Heidi leikkasi ne puoliksi. Mm-hmm. Just tälleen. Joo. Look at the children show. Sitten meillä on tämmösiä tomaatteja. Onks nää luumutomaatteja? Kirsikkotomaatteja. Jonkinlaisia pieniä tomaatteja. Sitten tässä on oliiveja. Valkosipulioliiveja. Ja sitten tässä on... Onks toi paprikaa? Ja fetajuustoa. No, jotain siinä on. Sitten mozzarella-juustoa. Ja sitten tomaattikastiketta. Niin sitten me täytetään nämä patongit, laitetaan ne uuniin tonne. Ja sitten siinä on meidän päivällinen herkullista. Tadaa! Tältä näyttää!